Nonni, perjantaita vaan. Nyt on taas kauppakassi ja Kela avusti sen verran, että sai haettua tällaiset pienet kauppakassit. Ai. Maitoa. Taas on maitoa. Ai. Sitten mummon tikkuperunoita. Taas meni yli 50 rahea. Porkkanaa. Popsin iso vitonen. Pikakaura hiutaleet piti ostaa, kun ei ole vielä lähetystä tullut, minkä Kärkkäiseltä tilasin. Vähän se kerkiä. Onneksi tuli tänään rahaa, niin sai vähän hyvästä. Muuten olisi ollut aika köyhää. Punajuuria, perunasalaattia. Sitten vähän kinkkua, keittokinkkua. Lisää nakkia, ekstra nakkia. Leipää. Makrilli on hyvä. Näitä taisi, joku voisi lahjoittaa näitä sellaan, vaikka pari sataa purkkia voisi lahjoittaa hyvin. Nämä on hyviä eväitä, tällaiset vetää ruispalan kanssa. 5 purkkia makrillosta. Ai että, tää on kyllä herkkujen herkku. Tämä rasvaa. Rasvaa trii. Ja sitten virvoketta piti ottaa. Yksi pepsi vaan nyt, kun ei viihtinyt raahata. Haetaan lisää, kun tarvii. Vaikka huomenna aamulla haetaan lisää, jos on rahaa vielä. Tää rahahan on, jos ei maksa laskuja kaikkia. Eikä nyt kaikki pysty maksamaan. Joo, haetaan vielä lisää pepsiä varmaan viikonloppuna. Ai, kattokas mitä täällä on. Ai että. Komeita chilejä on tässä pari kappaletta. Hyvin lähtee lehdet. Sulkasato. Komeita chilejä on tässä muutama. Joo. Sitten kävin tuolla sairaalalla hakemassa tällaisia. Onko nämä oikeita liuskoja? Ketoliuskoja. Pääsee katso ketoaineet, jos on myrkytystila päällä eikä tiedä. Tulet nyt sieltä. Taas on roskapossakin melkein täys. Joo, ihan oikeita tuli. B-ketotestiliuska. Kyllä, niitäkin on nyt sitten. Pistetään nyt vaikka tonne. Joo, pääsee kohta makkara peruja laittaa tonne Führeriin. Tai nyt vielä, mutta joskus. Joskus sitten. Mitäs näitä nyt saatais tänne johkui. Maidot pitää saada kaappiin. Ai. Mitäs tää, niin tossa oli jauhelihaa vielä jäljellä. Joo, ei tässä taas kummempaa. Sit piti etsiä tohon, mennäs kohta katsomaan. Joo, olis tällaisia partahöylän teriä. Muistaakseni nää on kileten Match 3. Mutta tämä kiinnityssysteemi, kävin Tokmannilla katsomassa, niin siellä on Match 3. Samannäköisiä teriä ainakin oli. Siinä on ihan erilainen tämä varsi, mikä tähän tulee. Tässä oli siellä hyviä teriä, no ei nähnyt hyviä, kun nämäkin on aika paskoja. Siinä oli tämän tyylin tuo varsi. Mikä tulee näihin, mutta eihän se käy näihin. Vaikka pitäisi olla ihan samoja teriä. Nämä on kyllä, muistaakseni, en muista mistä tilasin nämä. Olisiko nämä ollut jo jostain viksuruualta?
siellä on kaikki välillä alennuksessa. Vai jostain mä nää tilasin. Ei nää kiinnostu kuitenkaan. En tiedä, mihkä tää Laslo Tampio on hukannut varren. Mihkä on näihin käypä varsi hukkunut. Kattelin, että onks sä mennyt tonne lavuaarin väliin tippunut, mutta ei siellä mitään näkynyt. Ei siellä näy mitään. En tiedä, mihkä on hukkunut. Nyt on pattitilanne. Mistä löytää tähän varren? Nää on niitä vanhoja. Niitäkin on mulla ollut joskus. Niitä on ollut varmaan 5. Mutta ne on tullut heitetty roskiin. On nykyään ei ole koneet tällaisia. Kiiletä 5-teräsen. Näitäkin on 3 täällä. Tuo sikahintaisia terät, niin ei näihin aina vitti ostaa notteriin. Näitä on 3, mutta ei ole just vanhan mallista. Vanhan mallista, mikä kävisi näin. Ei mistään löydy. Niin tarkkaan on tullut katsottua joka paikka, että ei tää näy missään. Ei näy missään. Tommonen löytyy ja nyt ei ole näihin varsia. Ei pääse seivaa pallikarvoja eikä ihokarvoja. Tämä on pattitilanne. Täytyy vaan ajaa sähkökoneella. Sähkökoneella ja hiki tulee. Hikeä rupeaa pukkaan. Joo, ei muuta. Hyvää viikonloppua kaikille täältä tähän.